No onhan se tärkeä sarjan kannalta. Sillä mentiin johtoon ja sillä saatiin paljon eroa seuraavaan erittäin pahaa vastustajia eli Säynysään. Niin kyllä se pitkällä tähtäimellä erittäin tärkeä maali. On niitä tullut tehtyä. No eihän niissä nyt muistella, että maali muiden joukossa niin sanotusti. Pää kylmänä ja sehän se kaikkein tärkeä on, että kuka pystyy pitämään pään kylmänä ja pelaamaan vaan omaa peliä, niin sehän se pärjää. Että nyt tässä ruvetaan vähän kerrasta vasta lämpenemään näihin peleihin. No erittäin hyvinhän ne on pärjännyt, että kehitystä on tapahtunut ihan mahtavasti tällä kaavella. Että katsotaan lähtökohdat, mistä me lähdettiin tälle kaavelle, niin kyllähän tämä ihan eri joukkue on. Mutta toivottaa, että saadaan mahtava lopetuskin tälle kaavelle. No ykkösen nousuhan sitä lähdetään pelaamaan.